kuuntelin vähän sit vaan kuvata tänne tän matkaa yhdelle yhdellä, kenellä hankala vaihtaa paikka. Tää hankala kahta nappia pitää painaa, kun aluetta pitää vaihtaa. Juu. Muistaakseni tämä oli hienon näköinen tämä tie, joka tästä menee. Perunamatta jollakin tuossa. Kuvataan ihmisten maita täällä. Saa ja ankarat sukuvihat ja tämmöset. Wow. Tyhjä paalikärry perässä, niin se nyskyn perässä tuntuu aika raskaa. Oh, tää on tuota niin jonkunlaista hiekkakangassa. Täällä on vedenottopaikkoja. Täällä ei kasva paljon mitään mettää. Ja tämmöstä pientä ylitihiä pituudesta. Kupahan suuntaan heppiin mennä. Muista. No, paalikärryn kanssa on helppo peruuttaa. Mennään vasemmalle. Meniköhän mä nyt oikeaan reittiin? Saa, tänään on ikään kuoppa. Hienon näköistä kangasta tuossa. Joo, kylläpä tää taitaa olla oikea. Mä viimeksi on käynyt ensimmäiseen sajoaikaan täällä. Ei tuo siitä rehevehtynyt, että tieno on aika hyvin. Saatana! Keskittyy tähän kuvaamisesta, ajaa johonkin maailmanlopun kuoppahan, että penkiltä aina meinaa tippuu. Oo, siinä on jollakin pikkupelto ja vielä sarkaoja. Yksi sarkaoja, voi voi. Saatana, saatana. Joo, tuolla näkyykin tuo vedenottopaikka merkintä. Ei kun saa lukea pohjavesialue. Oikealla tuossa nuo on yksi juomavedenottopaikka. Tässä on tuota hirviä tuota tai tämmöinen hiekkamonttu se vähän matkan. Tuossa on vaan tuossa kyllä. Vedenottopaikka kuin samannäköinen tiilirakennelma. Ei, jos tuossa oli toinen tuota ei merkki, että ei ole enää täällä pohjavesialuetta. Mitäköhän kohdassa se oli se? Se. Tääkin tuolla oikealla päin. Sitten mä ajoin jossain ohi. Siellä horisontissa vietti paalaa auringon nousu. Eli se paalas auringon lasku ja nyt nousu. Pitääkö mun tunkea joka video alkuun vielä? Niin kaikki kahtoo sitten, kun on ihan kiksis. Tässä vasemmalla näkyy, jos näkyy enää. Näkyy se. Tuolla vähän se. Tuommoinen 100 litran tynnyri, myrkkyruisku.
Ei mene paljonkaan ojan kautta. Vittu, tähän sutaa kaasusta. Tää on nelivetoa. Huomasin muuten, että jos tuota nyykkärissä pitää tuota nelivetoa tuolla automaatilla, niin se on se, että se tuota niin... Vaan silloin, jos tuota niin rupeaa sutaahan, niin se vaihtaa sen neliveon päälle. No sehän saa kyllä järki sanoa, että ei se ole mitään, jos sä etukormaa ja hommaa teet tämmöisellä, missä ei ole perässä painoa ja perä nousee ilman, niin sä aluksi sutaa se ja sitten he lyö vejoosa tuota niin neliveon päälle. Niin voi tulla olla lyhykestoinen neliveto. Laatikon pohjasta lyö karkeani läpi. No juu. Sit on perunamaa jälkeen, niin meidän peli. Silläkin rupia olemaan jo puintikunnosta tavaraa. Tämä ei taida olla meidän. Mä en vielä tiedä näitä meidän kaikkia peltoja. Tai en muista, onhan mä joka pellolla on tullut oltua enemmän kuin laki sallii, mutta se vaan jää mieleen jokainen pikkupala ääripäässä, kun meillä on yli 70 hehtaaria yhteensä ja kaikki on tämmösiä pari viiva 5 hehtaarin palaa siellä. Kato, löydettiin nyykkärin resonointikierrokset 1100 vai viiva 1200, niin resonoi koko raktori perinteisesti. Tuohon me laitettiin viime talvena, vähän jatkettiin ojaa rumpua. Nyt voi. Ajaa ilman, että kärminen ojaa pohjaan. Mutta juu, mä rupien tässä paaleja lastaahan, niin kahtellaan.